Ryhmämme liikeidea perustuu pienten ja keskisuurten yritysten laadun jatkuvaan parantamiseen. Tässä Laatuvissi-palvelun käyttöverkossa kuvattu lyhyesti. Asiakkaalla on mahdollista kokeilla ilmaiseksi esittelyversiota, jos hän kirjautuu palveluun antamalla nimen, sähköpostiosoitteen ja puhelinnumeron. Hän voi tilata pientä maksua vastaan ohjelman kuukaudeksi käyttöönsä tai 500 eurolla koko vuodeksi. Valitaan vain maksutapa. Maksu suoritettuaan asiakas saa sähköpostilla ohjelman käyttäjätunnuksen ja salasanan. Palvelukäyttö on helppoa kuin laskujen maksaminen verkossa. Valitaan haluttu palvelu, laaturiskikartoitus, laatukustannuslaskuri tai ISO 9001 laatustandardin vaatimusten täyttyminen. Valitaan analysoi koko yritys, yksittäinen tuote tai palvelu. Yrittäjä vastaa esitettyihin kysymyksiin joko kyllä tai ei. Lopulta hän painaa painiketta suorita analyysi ja mahdollisesti tulosta raportti. Yrittäjä saa tietoa siitä, kuinka monta prosenttia vaadituista vaatimuksista hänen yrityksensä täyttää. Kiitos mielenkiinnosta. Hei!